yhdessä aika tiukassa elämän vaiheessa minä näin unen, jossa mä saan lupauksen siitä, että Jumala tulee järjestää nämä asiat vielä. Ja se oikeastaan meni sillä tavalla, että hengellisen laulun sanat, että kipu sammumaton pian päättyvä on. Se antoi minulle toivoa ja rohkeutta, että kyllä Jumala jotain tekee tälle minun tilanteelle ja asialle. Me oltiin niin kutsutusti uskova perhe ja käytiin seurakunnassa ja myös palveltiin siellä. Se kristillisyys ja hengellisyys ja sit se mustasukkaisuus linkittyvät yhteen. Eli sitä hengellisyydestä tuli sitten sen mustasukkaisuuden ja tavallaan henkisen väkivallan niin veruke tai peruste. Kun Raamatussa sanotaan, että naisen pitää olla alamainen miehelle, niin tämä oli meillä tosi tiukka juttu. Ja just tämä meikkaus tai pukeutuminen oli sitä. Ja kenen kanssa mä juttelin, niin minun piti tarkkaan miettiä, että hyväksyykö mun mies nämä minun ihmissuhteet tai pukeutumisen tai meikkaamisen. Välillä pelotti esimerkiksi mennä töistä kotiin tai se oli kaupassa liian kauan, niin saattoi olla semmoinen pelottava olo. Jos minä meikkasin, niin se oli merkki tai signaali siitä, että minulla olisi voinut olla suhde jonkun toisen kanssa ja siitä minä sain sitten kotona kommenttia. Ja sen takia minä tosi tarkkaan katoin, että miten minä pukeudun tai minne minä katon tai joskus sitäkin, että kuka katsoo minua. Jouduin varomaan myös sitä, että miten käyttäydyn muiden ihmisten seurassa, että tosi tarkkaan piti katsoa, kenen kanssa minä juttelen ja mitä minä juttelen. Ja asiat ei näkynyt ulospäin juuri mitenkään, että muutama läheinen ihminen ja sukulainen näki, että jotakin on hullusti. Et se pysyi niin meidän seinien sisällä sitten ne asiat. Totta ihmeessä minä rakastin minun miestä ja niissä tilanteissa, kun tuli tätä uhkaa ja epäilystä, niin minä monta kertaa sanoin, että totta kai minä rakastan ja haluan olla uskollinen. Tavallaan ei ollut mitään syytä siihen epäilykseen, mikä hänellä oli. Eikö minä suurimpana syynä siinä, miksi mä en lähtenyt siitä avioliitosta, oli se, että mä halusin suojella mun lapsia. Ja toisaalta se, että kristittynä avioero ei ole mikään helppo juttu. Eikä minä olin kerran alttarilla sanonut, että on uskollinen kuolemaan asti ja minä halusin sitä tosi pitkälle kunnioittaa. Sitten yhtenä yönä mä olin tosi uhkaavassa tilanteessa siellä kotona ja sitten soitin sen jälkeen hädissäni mun ystävälle, että mun mies on melkein käynyt minun käsiksi. Ja siinä kävi sillä tavalla, että tämä ystävä maksoi minulle eheytymiskurssin ja siitä kurssista tuli minulle minun elämän käännekohta. Me viimein ymmärsin, että se minun elämä, jota minä elin, ei ollut normaalia. Eli normaali ihmissuhteeseen tai avioliittoon ei kuulu se, että kokee pelkoa tai uhkaa oma itseä kohtaan tai sitä kohtaan, mitä on. Ja se avautui minulle sitä kautta, että siellä oli asianajaja ja sitten jo mielenterveysammattilainen, jotka selittivät minulle ihan juurta jaksain, että miten asiat kuuluu olla. Ja se avasi minulle sitten minun silmät, että minun ei tarvitse suostua siihen pelkoon. No sitten minä tein jotain sellaista, mitä ajattelin, että en ikinä tule tekemään, eli muutin lasten kanssa pois kotoa omaa asuntoon ja sitten lopulta todella etäs, eli monen sadan kilometrin päähän ottaakseni asioihin etäisyyttä. Ja sitä harkinta-ajan jälkeen hain myös avioeroa. Minulla oli tosi vähän niin kuin omia ystäviä ja suhteet minun sukulaisi oli myöskin aika lailla katkenneet, koska meillä oli oikeastaan vaan mun miehen ystäviä ja tietysti se hengellinen yhteisö, johon me kuuluttiin. Siihen liittyi myöskin sellainen hengellinen kriisi, eli kun se hengellisyys ja sitten se mun kokema henkinen väkivalta, niin ne oli niin lähellä toisiaan liittyneet yhteen, niin minä tavallaan myös pettynyt uskoon ja mietin tosi paljon sitä, että millaista on terve usko ja onko sitä oikeasti edes olemassa. Mun poika halusi käydä rippikoulun ja siihen kuului ennakkokokoontumiset, käydä kirkossa tai jossain muussa seurakunnan tilaisuudessa. Ja yhteen semmoiseen mie sitten menin. Ja mä mietin siinä, että mitä ihmettä mä oikein siellä teen. Mut sit mä pysähyin, eli
siellä pappi lausu liturgiaan kuuluvat synninpäästön sanat ja ne oli minun elämää vasten aika hurjat, hän sanoi sillä tavalla, että olet vapaa, vapauta muita. Se on rakastetaan, rakasta muita. Olet saanut anteeksi, anna anteeksi muille. Ja ne sanat oli, jotka käänsi avaimen mun tavallaan sisimmän lukossa. Mä oon kuvannut sitä sellaisella kuvalla, että on semmoinen oikein ryppyinen, sotkunen paperi. Ja sitten kun Jeesus saa sen paperin kanssa tehdä uutta, eheyttää ja antaa anteeksi, niin se on kuin puhdas A4. Kaikki entinen on mennyt. Siltä minusta tuntui siinä hetkessä. Tänä päivänä mä koin kiitollisuutta niistä vaikeistakin vuosista, koska me tällä hetkellä toimin seurakunnan pastorina ja on siellä annettava ihmiselle, joka on kokenut elämän kolhuja ja vaikeutta. Eli kaiken jälkeen on sellainen pettymys vaihtunut luottamukseen ja se luottamus koskee sekä ihmisiä että Jumalaa ja uskoa. Eli mä oon löytänyt rakentavia uusia ihmissuhteita ja myöskin sellaisen turvallisen, hyvänoloisen uskon.